Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Neslingin säätiön hakuinfotilaisuuteen. Meillä on tänään käsittelyssä tutkittuun tietoon pohjautuvien toimintahankkeiden rahoitus. Ja mun nimi on Enni Saalman, työskentelen Neslingin säätiössä asiantuntijana ja vedän teille tämän infon tänään. Ja muuten meillä on sitten tänään agendalla mun kollegat pääsee myös ääneen. Eli ihan tuossa heti kohta meidän tiede- ja toiminnanjohtaja Iina Koskinen tulee kertoa vähän Neslingin säätiön historiasta. Ja sen jälkeen siitä, että mitä Neslingin säätiö on tänä päivänä, eli kestävyysmurroksesta ja miten me se ymmärretään ja minkälaista toimintaa me halutaan kestävyysmurroksessa rahoittaa. Sen jälkeen mä kerron vähän tarkemmin vielä nimenomaan näistä toimintahankerahoituksesta ja ihan hyvin paljon konkretiaa siitä, että kuka voi hakea, miten näitä hakemuksia arvioidaan ja sitten taas toisaalta, että mitä se hakemus ihan konkreettisesti sisältää. Me päästään myös kuulemaan tänään meidän nykyisen apurahan saajan vinkkejä, eli Museoliiton Pauliina Latvala-Harvilahti vetää Museoliitossa tämmöistä toimintahanketta ja kertoo vähän vinkkejä siitä näkökulmasta. Ihan viimeiseksi päästään myös kuulemaan meidän apuraha-asiantuntija Kristiinan vastauksia useimmin kysyttyihin kysymyksiin, ja jos ei siitä setistä löydy just teidän kysymykseen vastausta, niin meillä on aikaa sitten ihan lopuksi vielä teidän live-yleisön esittää kysymyksiä, mutta myös striimi-yleisö voi esittää siinä kohtaa kysymyksiä. Eli tervetuloa kaikki myös siellä striimin ääressä. Tämän tilaisuuden voi katsoa myös jälkikäteen tallenteena meidän YouTube-kanavalta, ja se on silloin myös englannin kielellä tekstitetty. Striimiosallistujat voi esittää koko tilaisuuden ajan kysymyksiä chatissa. Me parhaamme mukaan pyritään niihin siellä vastaamaan koko tämän tilaisuuden ajan, mutta myös nostetaan niitä sitten siihen lopun kysymysosioon. Tämän pidemmittä puheitta mä pyydän itse asiassa lavalle meidän. Itse asiassa en pyydäkään. Mä vielä kertaan. Tässä olikin tämä välidia, mikä hyppäsi tänne tänään. Vielä kertaan, että mikä tämä meidän yleinen rahoitushaku on, joka elokuussa aukeaa. Eli siellä on 3 rahoitusta haettavana. Tänään puhutaan tästä toimintahankerahoituksesta. Meillä oli eilen vastaava info väitöskirja- ja postdoc-rahoitukselle. Eli sitten jos on kiinnostunut tutkimusrahoituksesta enemmän, niin meidän YouTube-kanavalta löytyy tallennettuna sekä suomenkielinen että englanninkielinen info tästä tutkimusrahoituksesta. Nyt me päästään Neslingin säätiön historian kyytiin. Tervetuloa Iina. Ota itse asiassa oma mikrofoni sieltä. Hei vaan, hauska nähdä teitä täällä paikan päällä ja siellä livenä. Nimeni on Iina Koskinen ja olen tosissaan Neslingin säätiön tiede- ja toiminnanjohtaja. Muutama sana meidän säätiöstä. Neslingin säätiö perustettiin 70-luvulla. Ja sen perusti Mai Nesling, joka oli Thor Neslingin leski. Ja Thor Nesling oli aikanaan tämmöinen autoteollisuuden teollisuuspohatta Suomessa. Mutta he molemmat rakastivat luontoa syvästi ja halusivat sitten sen käyttää omaisuutensa sitten sen hyön hyväksi. Mai Nesling perusti Neslingin säätiön 72 ja hänellä oli ajatuksena se, että hän halusi tukea ympäristön suojelua tukevaa tutkimusta ja muuta toimintaa, joka tekee yleisen mielipiteen suosiolliseksi ympäristön suojelulle. Eli jo silloin 70-luvulla Mai ajatteli, että sen lisäksi, että tehdään tutkimusta, on tärkeää, että on sitä tukevaa, jos nyt nykytermein sanoisi niin kuin viestintä- ja vuorovaikutustoimintaa. Ja tämä on aika hyvä jatkumaan nämä toimintahankkeet tälle Main alkuperäiselle idealle sieltä 70-luvulta. Silloin aikanaan Main motto oli toimia ilman, veden ja maan puolesta, ja sillä tiellä ollaan edelleen. Nykyään me puhutaan nykyisessä strategiassa kuitenkin kestävyysmurroksesta. No mitä se sitten tarkoittaa? No missä me ollaan nyt? Tälle porukalle ei välttämättä tarvitse selittää, että ei ihan hirveän hyvin mene, että ilmastonmuutos, luontokato, saastuminen, kaikki nämä niin kuin kiihtyy tällä hetkellä. Planeetan kantokyvyn rajat on ylittynyt ja luonnonvarojen ylikulutus kiihtyy voimakkaasti. Samaan aikaan tutkimuksellakaan ei mene ihan täydellisesti, että aika paljon nähdään myös sitä, että tieteen vapautta haastetaan. Suomessa me ollaan ihan vielä parasta A-luokkaa, mutta kuitenkin meidän tieteen ekosysteemi on kansainvälinen ja se, mitä tapahtuu ulkomailla, Yhdysvalloissa, Unkarissa, niin nekin reitit vaikuttaa meihin. Ja samaan aikaan myös erityisesti ympäristötutkijoita haastetaan yhä enemmän mediassa. Jos ajattelee ehkä tälle kansainvälisesti, niin Euroopassa ja Yhdysvalloissa voidaan puhua tämmöisestä green backlashista, tämmöisen ympäristösääntelyn taantumasta. Ja oikeastaan tämmöinen ilmastodenialismikin on tällä hetkellä jo nostaa päätään.
Ja Suomessa ehkä yhdytte siihen mielipiteeseen, mutta aika paljon tämmöinen turvallisuus, kilpailukyky, talouspuhe vie tilaa siltä ympäristökeskustelulta. Eli tosissaan on tilaa tehdä edelleen yleistä mielipidettä suosiolliseksi ympäristön suojelulle. Ja samaan aikaan kuitenkin haluan muistuttaa, että ei saa myöskään antaa periksi tällaiselle negatiiviselle kuvalle, että tietoisuus näistä ongelmista on kasvanut, paljon on ratkaisuja olemassa tällä hetkellä ja monet yhteiskunnalliset ja teknologisetkin muutokset on jo käynnissä. Nature Climate Changeissa julkaistiin pari vuotta sitten tuommoinen tutkimus, jonka keskeinen viesti on se, että 89% itse asiassa ihmisistä katsoo, että hallitusten pitäisi tehdä enemmän ilmastonmuutoksen torjumiseksi ja myös toivoo yhteiskunnallisia normeja, jotka tukee tätä. Mutta se, mikä siinä on jännittävää, on se, että aika moni luulee, että naapuri ei ajattele samalla tavalla. Mutta itse asiassa, jos näitä tutkimuksia katsoo, niin hiljainen enemmistö tällä hetkellä toivoo, että me yhä enemmän tehtäisiin ilmastoa ja ympäristöä tukevia toimia. Ja tämä on asia, jota mun mielestä meidän ei kannata unohtaa, kun me viestitään ja vuorovaikutetaan tieteestä. No, mitä sitten kestävyysmurros meille merkitsee? Tällä hetkellä, koska näiden ympäristöongelmien vyyhti on niin monimutkainen ja tarve tehdä toimia on niin kiireellinen, niin me tarvitaan tämmöinen järjestelmätason, systeemitason muutos. Energiajärjestelmät, ruokajärjestelmät, miten meidän talous toimii, niiden kaikkien pitää muuttua samanaikaisesti ja samaan suuntaan, ja sitä tarkoittaa se systeemisyys. Me ajatellaan, että kaikkea tätä piirtää kuitenkin ne maapallon planeetan kantokyvyn rajat, ja sen takia me täällä Neslingin säätiössä puhutaan vahvasta kestävyydestä, että ilman tavallaan sitä ekologista turvarajaa, niin meillä ei ole mitään hyvää elämää maapallon päällä. Ja sen takia meillä vahva kestävyys on se, mistä me tätä tulevaisuutta tarkastellaan. Ja tosissaan, jotta tällainen murros tosissaan tapahtuisi, niin jokaisen elämän alueen pitää muuttua. Miten me käytetään resursseja, miten me tuotetaan asioita, miten me kulutetaan asioita, mutta ihan myös, että miten me arvostetaan asioita tai mitä on meille hyvä elämä, niin nämä vaatii suuria muutoksia. Ja me toivotaan, että meidän sekä tutkimus että näiltä toimintahankkeilta, niin te olisitte mukana rakentamassa tätä murrosta meidän kanssa. Mitä se sitten ihan käytännössä tarkoittaa, niin me ollaan jätetty tämä aika väljäksi tämä määritelmä, ja me toivotaan, että te tekijät kerrotte meille myös, että millaisia toimia juuri nyt tarvitaan, mikä on tärkeintä tai mitä ei ehkä juuri nyt huomioida. Eli tämä on nyt tärkein kysymys teille, kun pohditte rahoitusta, että millaista hanketta meille lähdette tarjoamaan, niin miten se teidän oma, tässä on tutkimus, mutta myös hanke kytkeytyy näihin tavoitteisiin ja sen kestävyysmurroksen edistämiseen. Tässä on jotain näkökulmia siihen, miten sitä hanketta voi tarkastella. Voitte katsoa, että miten se hanke kytkeytyy planeetan rajojen turvaamiseen, miten se kytkeytyy tämmöisiin niin kutsuttuihin sosioekologisiin järjestelmiin, eli niihin semmoisiin kytköskohtiin, joissa luonnonjärjestelmät ja yhteiskunnan järjestelmät kohtaa ja jotka muuttuessaan aidosti tuottaa sitä muutosta ja murroksellisuutta. Miten se auttaa ymmärtämään jonkun tämmöisen sosioekologisen järjestelmän rakenteita tai kehitystä tai toimintaa, tai millaisia ratkaisuja ja käytäntöjä tuottaa tämä teidän hanke. Tuossa lukee myös tietoa, mutta tosissaan näissä toimintahankkeissa ei ole tarkoitus tehdä tutkimusta, vaan viedä sitä tutkittua tietoa yhteiskuntaan. Se on tärkeä huomio. Tutustukaa, meidän sivulta löytyy meidän määritelmä kestävyysmurroksesta, niin lukekaa ja haastakaa ja kritisoikaa ja esittäkää teidän näkökulma siihen sitten, kun haette meiltä. Ja tärkeintä on, että siitä hankkeesta löytyy aito kytkö siihen murrokseen. Eli me ei haeta hankkeita, jotka ylläpitää tätä nykyistä maailmanmenoa tai hakee siihen jotain tämmöisiä asteittaisia muutoksia, vaan meitä kiinnostaa aidosti sen systeemisen murroksen vauhdittaminen. Niin toivon kovasti, että teiltä löytyy siihen hienoja hakemuksia. Kiitos. Kiitos Iina. Me päästään seuraavaksi hyppäämäänkin ihan suoraan näihin toimintahankkeisiin, kuten me niitä kutsumme. Ja tässä teille näkyy meidän verkkosivuiltakin löytyvä ikään kuin me kutsumme sitä myös hakukuulutukseksi, eli minkälaisia asioita me etsitään tässä syksyn eli elokuussa aukeavassa rahoitushaussa. Ja se hakukuulutus kuuluu näin.
etsimme yleisessä rahoitushaussa aktiivisia tutkijoita ja toimijoita, joiden hankkeet vauhdittavat luonnon järjestelmien ehdoilla tapahtuvaa kestävyysmurrosta. Tämä on aikamoinen rimpsu, mutta meidän verkkosivulla ollaan myös avattu kaikki tämä, mitä Iina äsken teille kertoi. Voitte sieltä ajan kanssa sitä käydä läpi ja käydä vaikka vähän kurkkimassa, että mitä muuta me ollaan aiemmin rahoitettu, niin se kyllä alkaa siitä sitten keriytyä auki. Ja eilen puhuttiin erityisesti tutkijoille, tänään on sitten fokuksessa te toimijat. Tässä on oikeastaan semmoinen ensimmäinen ikään kuin tarkastuslista, mitä voitte vähän lukea sillä silmällä, että löydättekö itsenne ja sen mahdollisen hankeideanne tästä listasta. Eli mikä on todella tärkeää huomioida, niin näissä hankkeissa ei tehdä tutkimusta. Näissä ei tehdä uutta tutkimusta, ei edes sen hankkeen osana, mutta nämä hankkeet pohjautuu tiiviisti tutkittuun tietoon. Ja uutena itse asiassa tänä vuonna ollaan vähän muutettu tätä. Kaikilla hakijoilla tulee olla suomalainen Y-tunnus. Tämä ei tietysti poissulje vaikkapa yksittäisiä hakijoita, mutta sitten vaan täytyy olla jotain kautta Y-tunnus, tehdä vaikka sitten toiminimen kautta tai esimerkiksi jonkun yhdistyksen alla. Edelleen rahoitusta voi hakea 50 000–100 000 euroa, mutta sen voi nyt uutena jaksottaa maksimissaan 2 vuodelle. Eli aiemmin pystyi hakemaan vain vuoden hanketta, mutta nyt voi hakea 1–2 vuoden hanketta. Ja kaikki hankkeet on aloitettava vuoden kuluttua siitä, kun se rahoitus on myönnetty. Eli jos saisitte rahoituksen nyt syksyllä ja marraskuussa siitä tiedon, niin se on aloitettava, tai sen voi aloittaa aikaisintaan 1.1.27 ja viimeistään täytyy aloittaa 1.12.27. Näiden toimintahankkeiden keskiössä on se, että ne pyrkii yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, on se, että hyvin tyypillisesti sen hankkeen keskiössä on siis muutos, eli se tie kohti kestävyysmurrosta, koski se sitten mitä alaa tahansa. Näissä hankkeissa me toivotaan, että se tutkittu tieto siirtyy ja siirretään yhteiskunnan käyttöön, esimerkiksi teoiksi, arvoiksi, muutokseksi. Mutta muutos ei sinänsä ole myöskään itseisarvo. Tähän mahtuu kyllä myös sellaista ikään kuin hyvien asioiden tai kehityskulkujen aktiivista säilyttämistä, ja silloin esimerkiksi puhutaan vaikkapa ympäristön suojelullisista hankkeista tai vaikkapa jostain vaikuttamisesta. Me ollaan tuossa parin viime vuoden hakemuksista käyty läpi ihan datapohjaisesti, että minkälaiset toiminnan tavat siellä korostuu, mutta älkää lukkiutuko näihin. Mä nyt kuitenkin kerron, että mikä se on se tavallaan, minkä tyyppiset hankkeet siellä korostuu, eli tämmöiset kasvatukseen ja koulutukseen liittyvät, taiteeseen ja kulttuuriin liittyvät, viestintään tai erilaiseen vaikuttamiseen liittyvät hankkeet, myös digitaaliset alustat ja erilaiset yhteiskehittämisen hankkeet. Mutta missään nimessä ei kannata ajatella, että tämä on se toiminnan tapa, mitä kannattaa toteuttaa, koska siis meiltä haetaan kymmeniä ja kymmeniä erilaisia hankkeita. Ja me itse asiassa erityisesti toivotaan, niin kuin Iina sanoikin, että te kerrotte meille, että minkälaista toimintaa kestävyysmurroksessa juuri nyt tarvitaan. Kehotamme siis luovuuteen. No millä kriteereillä näitä hankkeita ja hakemuksia sitten arvioidaan? Tämä lista löytyy ihan identtisenä meidän verkkosivuilta. Voitte sitä sieltä ajan kanssa sitten ja rauhassa tutkia. Mä käyn aika nopsasti tämän tässä nyt läpi. Mutta ajatuksena on siis se, että meidän arvioitsijat arvioi hankkeet ikään kuin 4 kategorian mukaisesti ja pisteyttää kaikki sitten 1–5. Ja nämä 4 kategoriaa on, ensimmäisenä siellä on kestävyysmurrospotentiaali ja sen alla ikään kuin osa-alueita, joita arvioitsijat katsoo tarkemmin, niin hankkeen kytkös luonnonjärjestelmät turvaavaan kestävyysmurrokseen sekä hankkeen kyky löytää tämmöisiä kestävyysmurroksen vipupisteitä, eli niitä pisteitä, joiden kautta vivuttaa muutosta eteenpäin. Toinen kategoria, jonka arvioitsijat pisteyttää, on hankkeen yhteiskunnallinen vaikuttavuus. Ja siellä tarkastellaan tarkemmin sit hankkeen yhteiskunnallista isoa merkitystä, minkälaisia ne hankkeen tulokset, minkälainen sovellettavuus niillä hankkeiden tuloksilla on, sekä miten tästä hankkeesta viestitään tai miten siinä tehdään sidosryhmien kanssa yhteistyötä. Ja koska nämä on tutkittuun tietoon pohjautuvia hankkeita, niin sitä tiedepohjaa arvioidaan sieltä tietysti myös. Ja tämä tehdään lähdeluettelon avulla. Eli tämä on myös tärkeä huomio laittaa nyt muistiin. Tästä vuodesta eteenpäin tuo lähdeluettelo on pakollinen osa hakemusta. Aiemmin se ei ole ollut pakollinen, mutta nyt täytyy tehdä pakollisena myös lähdeluettelo, jotta sitä tietopohjaa voi sitten aidosti arvioitsijat arvioida. Sen lisäksi arvioidaan sitten toteuttajan ja hankeryhmän osaamista yleisesti. Arvioitsijat pisteyttää myös hankkeen toteutettavuuden, ikään kuin realistisuuden, mikälainen se hankkeen toteuttamissuunnitelma on ja miten niitä hankkeen mahdollisia riskejä on arvioitu. Kuten sanoin, tämä lista löytyy ihan identtisenä ja avoimesti meidän verkkosivuilta ja sieltä sitä voi sitten tarkemmin katsoa.
No vähän näihin kriteereihinkin peilaten, niin mihin sit hankkeet usein kompastuu? Tietysti on ikävä näyttää vähän tälleen negaation kautta, mutta ottakaa tästä sellainen positiivinen irti. Nämä on myös ihan katsottu ikään kuin datapohjaisesti sieltä, miten meidän arvioitsijat on jättänyt kommentteja hakemuksesta. Ja ehdottomasti isoin tai niin kuin suurin osa stiplaajista stiplaa tähän kytkökseen kestävyysmurrokseen. Eli sit arvioitsijat ei katso, että se kytkös on tehty tarpeeksi vahvasti, tai toisaalta siitä hakemuksesta ei sit käy ilmi, että tällä hakijalla itsellään olisi välttämättä tarpeeksi hyvä käsitys siitä ilmiöstä ja tarvittavasta muutoksesta. Harmittavan moni stiplaa myös siihen, kun nämä on niitä tutkimuspohjaisia hankkeita, että sieltä puuttuu sieltä hakemuksesta viitteet ja se lähdeluettelo, joka on nyt pakollinen, koska ei sitä tieteellistä tietopohjaa ilman näitä oikein voi arvioida. Sitten tämä on tietysti vähän tämmöinen epämääräinen kohta, mutta ottakaa myös korvan taakse, että jos siinä suunnitelmassa on epäjohdonmukaisuuksia tai se on epäselvä se suunnitelma, niin sitä on tosi vaikea arvioida. Eli esimerkiksi kun teette aikataulua teidän hankkeelle, niin katsokaa, että päivämäärät ja vuodet täsmää siinä, mitä te kirjoitatte sinne itse hakemuslomakkeelle, mitä te kirjoitatte hankesuunnitelmaan ja esimerkiksi vaikka budjettiin. Tai jos te suunnitelmassa lupaatte, että te teette asian X, mutta se ei löydykään budjetista, niin silloin se ei valitettavasti vaikuta siltä, että se on hirveän realistisesti toteutettava. Että olkaa tosi tarkkoja, ettei käy ainakaan semmoisia vahinkoja. Ja koska näissä hankkeissa on tavoitteena muutos, niin muutosta harvoin tehdään yksin, jolloin tullaan siihen, että näillä hankkeilla on aika tärkeää olla hyvin mietitty kohderyhmä tai sidosryhmät hankkeesta riippuen, kenen kanssa sitä yhteistyötä mahdollisesti sitten tehdään. Ja ne kannattaa tosi hyvin sitten avata ja kertoa, että miksi juuri nämä. Mä näytän teille yhden tilaston viime vuodelta. Tässä ympyrägraafissa näkyy ne organisaatiotyypit, mistä meille tuli hakemuksia ja kuinka monta tuli minkäkin tyyppisestä organisaatiosta. Eli yhteensä me saatiin 111 hakemusta, niistä rahoitettiin 7. Ja aika tasainen jakauma on yliopistoista, sitten yhdistyksistä, järjestöistä, säätiöistä, sitten yrityksistä tai osuuskunnista ja yksityishenkilöiltä tai työryhmiltä. Näiltä eri organisaatiotyypeiltä tai hakijatyypeiltä, tulee aika tasaisesti hakemuksia. Mutta se, mikä on hyvä huomioida, että tämä yksityishenkilö ja työryhmä, ikään kuin sektori, vähän niin kuin sellaisena on jäänyt pois tästä vuodesta eteenpäin, koska pitää olla Y-tunnus, jonka alla hakee. Totta kai yksityishenkilöt edelleen voi hakea, jos on vaikka se toiminimi tai on osuuskunnassa jäsenenä. Samoin työryhmät vaikkapa yhdistyksen alla. Se on edelleen ihan mahdollista. Ja yleisin hakemuksen hylkäyssyy on se, että hakija onkin hakenut sit tutkimushanketta. Ja niitä me ei valitettavasti tästä kategoriasta rahoiteta lainkaan. Eli kannattaa olla tosi tarkkana siinä, että se oma hanke ihan oikeasti on sellaista toimintaa, eikä siinä ole tutkimuksellista osuutta. Mä nostan tässä välissä myös, kun ilmoittauduitte tänne tilaisuuteen, saitte jättää myös ennakkokysymyksiä. Mä nostan muutaman tässä kohtaa. Nämä ei ole kenenkään tietyn hakijan, nämä on yhdistetty, ja varsinkin jos on tullut monta samaa kysymystä, niin käyn tässä kohtaa niitä vähän läpi. Eli aika lailla vähän samaa asiaa, mitä olen tässä jo puhunut, mutta enemmän ikään kuin teidän sanotuksilla. Ensimmäinen kysymys, joka toistui muutamia kertoja, oli, että minkälaisia hankkeita säätiö haluaa rahoittaa. Ja mä toivoisin, että mulla olisi semmoinen tosi selkeä ja napakka yksiselitteinen vastaus, mutta ei mulla ole. Koska kuten mä äsken sanoin, niin me toivotaan ennemminkin, että te kerrotte meille, minkälaista toimintaa kestävyysmurroksessa nyt tarvitaan. Joten se vastaus on näinkin ikävä kuin, että vaikuttavia ja kestävyysmurrosta edistäviä hankkeita. Mutta miten sitä kohti voi pyrkiä, niin hyvässä hankkeessa ja sitä ennen tietysti hankehakemuksessa yhdistyy hyvä ja uskottava suunnitelma, realistinen budjetointi ja motivoitunut ja kyvykäs toteuttajaporukka. Ja itse asiassa tätä motivaatiota on yllättävän helppo lukea niistä hakemuksista, jos se hakemus on hyvin tehty. Ja siihen kannattaa myös kiinnittää huomiota. Sitten ideaalitilanteessa hanke onnistuu vielä löytämään semmoisen vipupisteen, jolla viedä kestävyysmurrosta eteenpäin. Mutta missään nimessä ei ole yhtä hyvää kaavaa hyvälle hankkeelle. Viimekin vuonna ollaan rahoitettu 7 varsin keskenään erilaista hanketta. Joten mun ehkä tärkein vinkki on, että luottakaa siihen omaan tekemiseen ja luottakaa omaan asiantuntemukseenne ja perustelkaa sitten sen teidän tekemisen tärkeys meille hakemuksessa. Tämä aiheuttaa myös kysymyksiä vuosittain, että mitä nyt ihan sitten konkreettisesti tarkoittaa tämä, että nämä hankkeet tutkittuun tietoon. Ja useampi kysymys jätettiin siitä, että voiko tämän hankkeen osana tehdä tutkimusta.
ei voi tehdä edes hankkeen osana tutkimusta. Vaikka se hanke kuinka olisi pääasiassa toimintahanke, niin tutkimus ei kuulu nyt näihin hankkeisiin. Meidän verkkosivuilla tämä on identtinen sanotus sieltä, en lue sen takia ääneen, mutta on myös avattu selkeästi se, että mitä me haetaan sillä, että hanke on tutkimuspohjainen, mitä se konkreettisesti tarkoittaa, ja sitä sitten arvioitsijat myös arvioi sieltä lähdeluettelosta, minkä olenkin jo pari kertaa maininnut. Jatkan ihan lyhyesti vielä samasta teemasta, eli tähän tutkittuun tietoon pohjautumisesta. Oli tämän tyyppisiä kysymyksiä, että voiko toimintahanke olla tutkitun tiedon soveltamista käytäntöön tai sen pohjalta tehty kokeilu? No ehdottomasti voi. Ei tarvitse olla, mutta ehdottomasti nämä on sellaisia, mitä voisi tästä rahoittaa. Sitten kysymys ikään kuin tästä lähteytyksestä. Voidaanko meneillään olevaan vielä julkaisemattomaan tutkimus- tai kehitystyöhön perustuva tietopohja hyväksyä lähteeksi? Ja osana muita lähteitä kyllä. Mä tartun tuohon julkaisemattomaan, koska jos on joku sellainen lähde, mitä arvioitsija ei pääse ikään kuin todentamaan, niin sitten se jää vähän vajaaksi se hakemus. Mutta osana muita lähteitä ehdottomasti tähän voi viitata, varsinkin jos on joku kehityshanke meneillään, niin kyllä sen kehityshankkeen voi hyvin kuvata siinä hakemuksessa ja ikään kuin minkälaisen pohjan se kehitystyö sitten toisi tälle haettavalle hankkeelle. Vielä viimeinen liittyen tähän Y-tunnukseen, joka nyt vaaditaan hakijoilta. Tässä on nyt kysymys, että voiko PK-yritykset hakea, mutta koskee ihan mitä tahansa yrityksiä ja kaupallista toimintaa harjoittavia tahoja. Kyllä voi hakea, mutta koska me ollaan yleishyödyllinen säätiö, niin me ei voida rahoittaa liiketoimintaa tai liiketoiminnan kehittämistä, jolloin sit, jos yritys saa meiltä rahoitusta, niin sen hankkeen tuotoksen on oltava avoin ja yleishyödyllinen. Ja me ei esimerkiksi voida myöskään sit yrityksille tai kaupallisille toimijoille maksaa tämmöistä yleiskustannusosuutta, mutta tästä on vähän tarkemmin kerrottu meidän verkkosivun ohjeissa, että jos olette yrityshakija, niin kannattaa sieltä käydä katsomassa tarkemmin. Muuten sitten kuka tahansa, jolla on Y-tunnus, voi hakea, eli on sitten yhdistyssäätiö, yritys, osuuskunta, mikä ikinä. Sitten mennään vielä lopuksi siihen, että minkälainen tämä hakemus ihan konkreettisesti on, minkälaisia osioita tämä hakemus sisältää ja mihin teidän ikään kuin pitää valmistautua vastaamaan. No, tämä hakemus on ihan semmoinen digitaalinen lomake tuolla meidän Neslink-järjestelmässä ja suosittelen ehdottomasti rekisteröitymään sinne ajoissa ja pitämään ne tunnukset tallessa, niin ei tule sitten hämminkiä. Ja itse asiassa kaikki tämän hakemuslomakkeen kysymykset löytyy jo meidän verkkosivuilta ihan kokonaisuudessaan, ja niihin on myös lisätty lisäohjeistusta, että kuinka niihin kysymyksiin vastataan. Eli periaatteessa teidän on ihan mahdollista tehdä jo vaikka nyt hakemus valmiiksi ja sitten syöttää se elokuussa sinne järjestelmään. Lomakkeelle syötetään tietoja hakijasta, siitä hankkeesta ja sitten budjetista semmoiseen valmiiseen budjettitaulukkoon. Mutta tämä on nyt myös tärkeää laittaa muistiin. Me vaaditaan näissä toimintahankkeissa tämmöinen pakollinen budjettierittely. Meidän apuraha-asiantuntija Kristiina avaa tätä pikkasen enemmän kohta, mutta käytännössä jos ja varmasti kun haette esimerkiksi palkkarahoja, niin sitten tässä erillisessä erittelyssä täytyisi kertoa, että kenelle hakee, jos ei tiedä täsmällisesti sitä ihmistä vielä, niin minkälaiseen toimenkuvaan, minkälaiselle ajalle ja sisältääkö se esimerkiksi palkan sivukuluja. Sitten hakemuksen liitteeksi tulee 4 tärkeää liitettä. Ne on pakollisia liitteitä. Niistä ehkä tärkein on tämä hankesuunnitelma, joka sitten kuvaa sen teidän itse hankkeen, mitä siinä hankkeessa on tarkoitus tehdä. Sen lisäksi liitteeksi tulee viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelma, ja mä kerron siitä kohta tarkemmin. En pysähdy siihen nyt. 3. liitteeksi tulee ansioluettelo tai portfolio. Eli jos on tämmöinen vaikka kulttuuri- tai taidehanke kyseessä, niin portfolio käy ihan oikein hyvin toteuttajilta. Ja sitten pitää olla vielä tämmöinen hankkeen suorituspaikan ja hakijan allekirjoittama sitoumuslomake. Käytännössä se suorituspaikka tarkoittaa tässä kohtaa sitä ikään kuin hakijaorganisaatiota, hakijatahoa, sitä ikään kuin Y-tunnuksen haltijaa. Tässä on nyt muutamakin ikään kuin uusi juttu tullut tälle vuodelle, ja tämä on taas yksi niistä. Meillä on aiemminkin ollut matkustusohje, mutta me ollaan laajentamassa sitä tässä pikkuhiljaa muuhunkin toimintaan. Eli kestävien käytäntöjen ohjeessa on tällä hetkellä kohdat A ja B, ja C-osio täydentyy sitten tuossa ensi vuoden puolella. Mutta käytännössä, jos teillä on mitään matkustamista näissä toimintahankkeissa luvassa, niin me edellytetään, että sovellatte ja huomioitte tämän meidän matkustusohjeen. Hyvin pähkinänkuoressa matkustusohje menee niin, että harkitse, että onko tarpeellista matkustaa.
Jos on, niin matkusta maata pitkin. Jos jostain syystä ei olisi mahdollista matkustaa maata pitkin ja lennät, niin yritä viettää siellä kohteessa mahdollisimman pitkä aika töitä tehden tai lomaillen tai mitä ikinä. Ja sitten kompensoi päästöt, eli budjetoi siihen kompensointiin. Mutta mä ehkä tässä kohtaa haluan myös huomauttaa, että näissä toimintahankkeiden kontekstissa kotimaassa lentäminen ei varmaan missään suhteessa ole ehkä perusteltua, että sitä välttäisin ihan viimeiseen asti. Mutta sitten tarjoiluista myös hyvinkin selkeä, aika yksinkertainen ohje. Ja näissä toimintahankkeissa aika useinkin itse asiassa niin kuin erilaiset tarjoilut on hyvin relevantteja. On sitten joku tilaisuus, seminaari, tapahtuma, mikä ikinä, julkkarit, mihin haluaisi sitten hakea budjettia tarjoiluihin. Se on ihan mahdollista, kunhan taas sitten sovellatte ja huomioitte tämän meidän ohjeen. Eli tarjotkaa vegaanista, suosikaa sesonkia ja lähituotteita ja minimoikaa hävikki. Esimerkiksi tämä tarkoittaa sitä, että pitäisi olla aika hyvä käsitys siitä osallistujien määrästä, niin pystyy hävikkiä minimoimaan. Ja kuten sanoin, C-osiota me tarkennetaan paljon sitten tuossa ensi vuoden aikana, mutta nyt jo on hyvä laittaa korvan taakse, kun kestävyysmurroksen kontekstissa liikutaan, että datalla on myös materiaalinen jalanjälki, hyvin isokin sellainen monessa tapauksessa, kuten myös tekoälyllä. Eli nämä näkökohdat on hyvä sit ottaa myös sen oman työn osalta huomioon. Ja tekoälystä puheen ollen meillä on myös hakemuslomakkeessa tekoälyä koskeva kohta, jonka siellä sitten täytätte. Eli ylipäätään, jos haluatte käyttää hankkeen suunnittelussa tai hakemuksen valmistelussa tekoälyä, niin tehkää se aina vastuullisesti, avoimesti, eettisesti harkiten. Miettikää myös, onko siellä jonkunlaisia tietosuojakysymyksiä, jotka tarvitsee huomioida. Ja me kysytään sitten siinä lomakkeella, että jos olet käyttänyt tekoälyä, niin miten olet käyttänyt. Siinä on muutama valmis täppä, joista voi valita tai sitten kertoa, että johonkin ihan muuhun ja mihin. Ja tässäkin toistan itseäni, että huomioikaa, että tekoälyllä on suuria ilmastoluontovaikutus. Sitten mä hyppään tähän viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelmaan, joka oli yksi keskeinen liite, joka siihen hakemukseen liitetään. Tämä voi tuntua ehkä vähän hassulta, jos teillä on mielessä hyvin viestinnällinen hanke, niin kuin usein on. Niin kuin jos ehkä muistatte, niin meiltä aika paljon haetaan tästä kategoriasta viestintähankkeita. Niin mitä oikein tarkoittaa viestintähankkeen viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelma, niin mä yritän vähän avata tätä eri näkökulmista. Koska tässä voi olla hyvinkin maalaisjärkinen ja ajatella, että teillä on 2 sivua käytettävänä siihen hankesuunnitelmaan ja 1 sivu viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelmaan. Ja te voitte hyvin miettiä, että mitkä osat siitä teidän hankesuunnitelmasta sopii itse asiassa paremmin siihen itse hankesuunnitelmaan ja mitkä sitten osaksi viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelmaa. Jos on hyvin viestinnällinen hanke, käyttäkää maalaisjärkeä, mutta jos on esimerkiksi sen tyyppinen hanke, että siitä valmistuu jokin teos tai tuotos, niin sitten on ehkä hyvin relevanttia, että se saa myös yleisönsä jossain kohtaa. Niin silloin viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelmassa voitte suunnitella sitä, että miten te johdatatte yleisön sen teidän teoksen ääreen. Tai jos teillä on joku vaikka yhteiskehittämishanke, johon te tarvitsette osallistujia, niin sitten voitte viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelmassa käyttää tilaa siihen, että mietitte, että miten nämä osallistujat saadaan sitten varmasti mukaan. Ja sitten taas toisaalta, että miten siitä hankkeesta viestitään sen aikana tai jälkeen. Mä en käy tätä kysymyslistaa nyt läpi, koska tämäkin löytyy identtisenä ja yhtä kattavana meidän verkkosivuilta. Voitte sieltä rauhassa sitten käydä nämä läpi. Ja tässä voi tosiaan olla niin, että jollekin hankkeelle kaikki kysymykset ei ole ihan yhtä relevantteja, niin siinäkin voi käyttää sitten omaa harkintaa, että vastaa sitten niihin itselle erityisesti relevantteihin osioihin. Me päästiin mun monologin loppuun ja seuraavaksi meillä on ilo kuulla meidän apurahan saajaa Pauliina Latvala-Harvilahtea, joka johtaa yhtä tämmöistä toimintahanketta tuolla Museoliitossa. Ja ole hyvä, Pauliina. Pääset kertomaan ihan konkreettisia asioita. Kiitos. Kiitos paljon. Ja hyvää iltapäivää kaikille täällä Puistokadulla oleville sekä etänä linjoilla oleville. Mä oon tosiaan Pauliina Latvala-Harvilahti ja meillä alkoi muutama kuukausi sitten huhtikuun alussa toimintahanke Suomen Museoliitossa nimeltä Kohti ekososiaalista sivistystä, museoiden tulevaisuusperintöverkosto kestävyysmurroksen vauhdittajaksi. Ja tosiaan aivan mahtava oli tuo edeltävät puheenvuorot, jotka kertoi ja sanallisti paitsi tätä säätiön tavoitteita ja ikään kuin tätä yhteistä tavoitetta kestävyysmurroksen parissa, mihin pyritään kaikki.
ja toisaalta sitten näitä käytännön ohjeita. Ja mä ajattelin, että mä kerron teille vähän semmoisen tiivistelmän siitä, miten meidän hanke rakentui ja toisaalta sitten muutamia käytännön vinkkejä. Eli ensin sanon, että mä olin muutama päivä sitten Alvar Aalto-näyttelyssä Finlandia-talossa, jossa oli ihana isolla tämmöinen heijastettu tekstiseinä, että luovuus syntyy vuorovaikutuksesta. Ja se jäi mulle tosi tarkasti mieleen, ja mä ajattelen tässäkin, että me ei myöskään oltaisi niin kuin yksin tai yksittäisinä ihmisinä oltu niin luovia, kun me oltiin sitten, kun me otettiin paljon niin kuin viisaita päitä yhteen ja mietittiin tavallaan hankkeen visiota, tarkoitusta ja tavoitetta, miksi me halutaan hakea, mihin tarvitaan muutosta yhteiskunnassa. Ja me ajateltiin tosiaankin niin, että meillä on mahtava potentiaali Suomen museoissa ja museoiden kautta yhteiskunnassa. Siis pelkästään näyttelyissä käy noin 9 miljoonaa ihmistä vuodessa ja sitten kaikki muu toiminta päälle. Ja meidän toimintahanke perustuu siis tutkittuun tietoon monellakin tapaa, ja kaikista näkyvin tapa on ehkä se, että muutamia vuosia sitten Sitra ja Museovirasto rahoitti tämmöistä Dynamo-hanketta, jossa oli eri yliopistoja ja tulevaisuuden tutkimuskeskus siinä mukana. Ja siinä tehtiin tavallaan tämmöistä teoreettista pohjaa ja luotiin menetelmiä. Eli luotiin tämmöisen dynaamisen museon konseptikäsite ja sitten tulevaisuusperintöverstaat. Ja siitä sitten tuli tämä ajatus, että teoriasta pitää päästä käytäntöön ja millä tavalla pystytään ikään kuin saamaan kaikki Suomen museot yhdessä toimimaan verkostona näiden tavoitteiden edistämiseksi. Ja meidän tavoite yksinkertaisesti oli saada tosiaankin museot toteuttamaan suomalaisessa yhteiskunnassa ekososiaalista sivistystyötä ja sen tehtäviä entistä aktiivisemmin ja vauhdittamaan kulttuurisen kestävyysmurroksen polkua ihmisten ja yhteisöjen kanssa ja niiden parissa. Eli käytännössä me mietittiin, että miten tämä tavoite toteutuu. Se konkretisoitui niin kuin 4 tavoitteeksi, jotka tässä on lueteltunakin. Eli me koettiin, että me tarvitaan paitsi tämä verkosto, niin me tarvitaan myös koulutusta kestävyys- ja tulevaisuusajattelusta sinne museoammattilaisille. Ja sitten me tarvitaan käytännössä myös semmoinen ekososiaalista sivistystyötä tekevän museon strateginen malli, joka auttaa eteenpäin. Ja sitten käytännössä tarvitaan myös erilaisia konkreettisia työkaluja ja toimintatapoja, joita sitten pilotoidaan laaja-alaisesti. Ja tosiaan meillä on niin kuin rakenteellisesti tässä Suomen museoliitto toteuttavana tahona, eli tämä niin kuin Y-tunnuksellinen paikka, jossa itsekin toimin osa-aikaisesti hankejohtajana. Ja sitten sen rinnalla me otettiin niin kuin hakemukseen mukaan tämmöisiä kehittäjämuseoita, muutama kappale, joilla on erityisesti jo ollut intressejä näihin kestävyysmurroksen teemoihin, ja ei se ole mikään salaisuus, että niin siis on mereen ja metsään liittyvät museot, eli Forum Marinum ja Suomen metsämuseo Lusto sekä Suomen valokuvataiteen museo. Ja sitten toisekseen sen lisäksi kutsutaan myös avoimesti tämmöisiä pilottimuseoita sitten näitä työkaluja kokeilemaan ja arvioimaan myös. Mutta se, mitä tosiaan tässä ajatuksena tässä hankkeessa myös on tämä vaikuttavuus, niin mä mietin, että se viestintä on ihan äärimmäisen tärkeää ja onneksi se on myös niin kiinnostavaa. Miksi me muuten tehtäisiin jotain, jos me ei oikeasti haluta, että ihmiset innostuu ja lähtee mukaan siihen. Ja sen takia mä niin kuin halusin tuoda tähän myös tämän, että mitä se viestintä, mieti mitä se viestintä tarkoittaa, eli mitä se on, miten sitä tehdään, missä ja milloin, kenelle ja miksi viestit. Ja meillä esimerkiksi Museoliitto on niin kuin
vahvan viestintäosaamisen takana hankkeessa, ja Museoliitolla on valtakunnallisesti kontakti koko Suomen museoihin, eli sen takia myös tätä hanketta haluttiin sijoittaa Museoliittoon. Sen lisäksi siellä on valmiit koulutuskäytänteet ja historiakoulutukselle. Ja tietenkin viestintä on sekä suullista että kirjallista, ja mekin hyvin paljon jalkaudutaan erilaisiin tilaisuuksiin, missä pystytään viemään sitä viestiä eteenpäin. Lähinnä kotimaissa, mutta huvittavaa oli myös se, että nyt esimerkiksi ensi viikolla kansainvälisiä toimittajia on tulossa tuonne Metsämuseon Lustoon, jossa meillä on puheenvuoro. No sitten tietysti monetkin eri sidosryhmät on jo museoiden lisäksi ottanut yhteyttä ja on kiinnostuneita, eli tietyllä tavalla mielessä on myös vähän semmoinen museo plus vaikuttavuuden näkökulmasta tähän dialogiin. No hyvin tärkeää, kun hanketta rakentaa, niin on miettiä tietysti sitä sisäistä dialogia myös, eli kaikkien mukana olijoiden tulee olla ikään kuin yhtä innostuneita siitä tavoitteesta ja näistä syistä, miksi tämä on tärkeää toteuttaa. Ja meidän tapauksessa se tietysti tarkoittaa myös, mainitsin näitä mukana olevia museoita, niitä kutsutaan kehittäjämuseoiksi, ja sitten meillä on tämmöinen sparrausryhmä, jossa on yksi professori ja sitten, tai oikeastaan 2 professoria ja sitten yksi museoalan ammattilainen. Ja toki sitten tietysti tutkimusta tässä ei tehdä, niin kuin sanottu jo aiemmin, mutta tietysti myös tutkimusverkostot on kiinnostuneet tällaista tulevaisuus- ja kestävyys niin kuin ajattelun vahvistamisesta organisaatioissa myös ja suuren yleisön kanssa loppuviimein sitten sekä museoiden kautta että muutoin on tämä viestinnän tavoitteet. Eli ajatuksena tosiaan se, että ei toimita pelkästään myöskään museoiden seinien sisällä, vaan ikään kuin sitä museoiden vaikuttavuutta tuodaan vahvasti myös seinien ulkopuolelle. Ja semmoista 5 vinkkiä tässä isoin on se ensimmäinen, siinä kuka olet. Eli ajattelin, että se lähtee kyllä ihan siitä tavallaan, että jokainen miettii sitä, että mitkä on ne arvot, joiden pohjalta toimit tai mihin haluat käyttää elämässä aikaasi. Eli tavallaan mikä on sun myös osaaminen ja tulokulma yhdessä muiden kanssa, tiimin kanssa siihen aiheeseen ja ikään kuin tämmöinen lintuperspektiivi, että mihin halutaan vaikuttaa. Sitten kun sulla on se kristallinkirkas idea ja näkemys tavoitteista, jotka on sovellettavissa tähän aikaraamiin, niin silloinhan ollaan jo pitkällä. Meillä vuoden aikaraami tässä rahoitetussa hankkeessa tarkoitti, että me pystytään yhdessä toteuttamaan ne 4 tavoitetta, josta se verkosto on se 1 ja sitten koulutus ja työkalut ja strateginen malli. Eli kaikista tärkeintä ehkä ensin miettiä oikeasti sitä, että mitkä vahvuudet on kelläkin teidän tiimiläisellä, minkälainen tiimi muodostetaan, minne se on parasta sijoittaa. Voi olla moniakin hyviä vaihtoehtoja. Eli minkälaista yhteistyötä voidaan tehdä kenenkin kanssa ja miksi. Ja sitten todella tärkeänä on ollut tämä säätiön tarjoama tuki, eli paitsi nämä tilaisuudet ja kirjalliset ohjeet, niin jos mahdollista, niin varaa ihmeessä puhelinsparrausaika. Ja pidä mieli avoimena, luota omaan tiimiin, itseesi. Eli mielestäni tässä tämmöisten innovatiivisten tavallaan toimintahankkeiden kohdalla se muutos on siellä koko ajan sen tavoitteena, mutta kaikkia yksityiskohtia ei aina voi sementoida, että tietynlainen mielen joustavuus kannattaa myös ja tietynlaisia muutoksia on mahdollista siellä tapahtua sitten. Ja mikä tärkeintä mun mielestä ehkä se, että kun sulla on se suunnitelma, niin voit myös varautua yllättymään positiivisesti, että se vaikuttavuus voi vielä kasvaa senkin jälkeen, kun sulla on hyvä rahoitussuunnitelma, joka on saanut rahoituksen. Eli tietynlainen tämmöinen uutta kohden suuntautuminen on hyvä. Ja mä mietin sitä, että miettii myös, että mikä 10 vuoden päästä vaikka on eri tavalla, mikä se muutoksen voima on, mihin tällä hankkeella on pyritty tekemään ja mitä kautta se on nähtävillä, miten sä arvioit sitä muutosta. No tärkeää on sitten tosiaan miettiä se talouden realistisuus, niin kuin tässä aiemmin jo kanssa vähän mainittiin.
mitä tarvitaan ehdottomasti ja mitä sillä rahalla saa. Tosiaan yleiskustannusosuutta, mitä yleensä esimerkiksi tietokoneisiin puhelimiin käytetään, niin sellaista ei tässä ole saatavilla. Mutta tarkista siis ohje yleiskulujen määrästä. Ja tässä on tämä 1-2 vuotta mahdollisuutena, niin tietenkin tämä on sitten se mietinnän paikka, että mitä tämä voisi tarkoittaa omalle hankesuunnitelmalle ja ideallesi. Tässäpä tärkeimmät. Kiitos paljon. Kiitos Pauliina, ihan erinomaista ja oikein hyvin pysyit aikataulussa. Meillä on vielä seuraavana vuorossa meidän apuraha-asiantuntija Kristiina, joka tulee vastaamaan tämmöisiin joka vuosi oikeastaan yleisiin tai usein toistuviin kysymyksiin. Mutta jos teillä on kysymyksiä nyt mielessä, niin pitäkää ne mielessä, laittakaa ehkä muistiin, koska me ehditään vielä sit ottaa yleisökysymyksiä hyvin tähän lopuksi. Mutta sitä ennen, ole hyvä Kristiina. Kiitos paljon. Eli hypätään suoraan tänne asioihin. Nämä on tässä aika satunnaisessa järjestyksessä, mitä tähän on nostettu, mitä tyypillisesti kysytään, mutta myös on jotain, mitkä on toistunut paljon teidän kysymyksissä, niin on otettu tänne kuitenkin vielä toisto ei ole pahitteeksi. Lähdetään siitä ihan ensimmäisestä liikkeelle, eli voiko kerran meiltä rahoituksen saanut toimija hakea rahoitusta uudestaan? Sama hakija voi hakea meiltä toimintahankerahoitusta myös uudestaan, mutta tällöin on edellytyksenä se, että edellisen Neslingin säätiön rahoittaman hankkeen se loppuraportti on lähetetty ja se on meillä käsitelty, koska näissä sitten pelkästään sitä uutta hakemusta, niin sen lisäksi aina arvioidaan myös vähän sitä, että miten se edellinen hanke on toteutunut ja onnistunut. No entä sitten milloin hanke on viimeistään aloitettava, entä päätettävä? No meillä tosiaan on sääntönä se, että aina sen seuraavan kalenterivuoden aikana tulee hankkeiden alkaa. Eli aikaisintaan silloin tammikuun alussa ja aivan viimeistään 1. joulukuuta. Mutta jos tulisi jotain siinä, että on suunnitellut, että hanke alkaisi jo tammikuussa tai vaikka helmikuussa ja tulisi jonkunlainen viive, niin siinä kyllä todellakin voidaan joustaa, mutta se aivan viimeinen hetki aloittaa se hanke on se joulukuun alku. Mutta sitten tosiaan hanke voi kestää sen 1-2 vuotta. No entä sitten, tämä kysymys on toistunut myös paljon, että miten tätä tutkimuspohjaisuutta arvioidaan. Niin sitä tosiaan arvioidaan sen hankesuunnitelman miten siinä on se tieteellinen perusta esitetty, eli tutkimusviitteet ja lähdeluettelo. Erittäin tärkeät. Ja tosiaan, niin kuin Enni jo mainitsi, niin lähdeluettelo on tänä vuonna tehty pakolliseksi. No, voiko toimintahankehaussa hakea henkilökohtaista apurahaa? Niin ei voi enää hakea. Eli toimintahankehaku on nyt rajattu tosiaan vain organisaatiohakijoille, mikä tarkoittaa, että me ei siinä osana voida enää henkilökohtaista apurahaa silloin myöntää. Se on aina yksityishenkilöille, eli se ei ole tässä enää mahdollista. Sen sijaan voidaan hakea henkilöstökuluja, mitkä voi sitten tarkoittaa monenlaista, mikä se sille kullekin hakijaorganisaatiolle on se relevantein ja hankekohtaisesti paras muoto se toteuttaa, mutta tosiaan hakijaorganisaatio tai rahoituksen saajaorganisaatio hoitaa nämä henkilöstökulut ja niihin liittyvät lakisääteiset työnantajavelvoitteet ja sitoutuu meille siinä rahoituksen vastaanottamisessa näiden lakisääteisten velvoitteiden täyttämiseen. Entä miten budjetoin palkkakulut hakemukselle? Eli omaan organisaation muotoon ja omaan hankkeen sopivimmassa muodossa voi niitä henkilöstökuluja hakea. Jollekin se on selkeästi vain suoraan palkkarahaa, jollekin voi olla esimerkiksi työkorvaus, joko kokonaan tai sitten osana hanketta relevantti. Eli jos on tämmöisiä enemmän projektimuotoisia, pienempiä osia siinä, milloin työkorvauksen olosuhteet, verottajan määrittelevät olosuhteet täyttyy, silloin voi hakea sitä, tai sitten esimerkiksi toiminimiyrittäjän tuloa, mikä se on itselle ja siinä hankkeella se sopiva ja mahdollinen. Tosiaan siihen hakemuksen budjettitaulukkoon merkitään se koko henkilöstökuluihin haettava kokonaissumma,
Mutta sitten tosiaan siinä budjettiliitteessä on tärkeää eritellä, että kenelle, kuinka paljon ja mille ajalle tai työskentelyprosentille sitä palkkaa tai työkorvausta tai mikä se henkilöstökulun muoto onkin, niin mihin sitä niin kuin haetaan. Ja jos on niin, mikä on ihan täysin mahdollista ja ymmärrettävää, että kaikki ei välttämättä ole aina tiedossa siinä hakuhetkellä, niin mikäli tämä työskentelevä henkilö ei ole vielä tiedossa, niin riittää sen toimenkuvan ilmoittaminen tai muu selkeä merkintä, että tähän haetaan sitten sopiva henkilö, jos rahoitus järjestyy. Ja myös palkan sivukulujen osuus tulee ilmetä siitä erittelystä. No entä voiko rahoitusta hakea toimitilakuluihin? No ei suoranaisesti, eli jos kyse on tämmöisistä organisaation tavallisista toimitilakuluista, mitkä joka tapauksessa siinä rullaa ja juoksee, niin nämä voi olla osa sitä niin kutsuttua yleiskustannusosuutta, mutta tässä mä suosittelen katsomaan tarkkaan meidän verkkosivuilta sen ohjeen siitä yleiskustannuksesta. Eli koska me ollaan yleishyödyllinen säätiö, niin me voidaan myöntää tätä tavallaan vastikkeetonta yleiskustannusosuutta ainoastaan yliopistolle tai valtion tutkimuslaitokselle tai yleishyödylliselle taholle, joka ei harjoita niin kuin siinä ohella taloudellista toimintaa. Ja me pyydetään myös kertomaan, että millaisiin kuluihin tämä yleiskustannusosuus tässä kyseisessä hankkeessa kohdistuu. No mikäli sitten hakija on yritys tai yhdistys, joka harjoittaa taloudellista toimintaa, niin te voitte hakea tietyn prosenttiosuuden, mikä niin kuin vastaa tämän hankkeen työmäärää versus sitä teidän koko toimintaa ja näitä niin sanottuja yleisiä kuluja, mutta sekään ei saa ylittää 15%. Ja näiden täytyy sitten raportoinnin perusteella niin kuin todellakin kohdistua varmennetusti sille hankkeelle. Eli tästä joudutaan olemaan yleishyödyllisenä säätiönä tarkkoja. No entä voimmeko hakea rahoitusta tietokonetta tai tiettyä laitetta varten? Niin me ei myönnetä pysyviä hankintoja organisaatioille, kuten laitteet ja koneet. Eli tällaiset on myös niitä, mitkä sitten on osa sitä mahdollista yleiskustannusta, jos olette niin kuin sen muotoinen organisaatio, että voitte sitä hakea. Siinä nämä ehkä päivän polttavimmat kysymyksistä ja sen jälkeen tässä vielä yleinen info, mitä kaikkea tulee tapahtumaan. Eli tosiaan kannattaa mennä katsomaan sinne meidän nettisivulle. Siellä on kattavat ohjeet kaikista mitä tänään on tullut ja vähän lisääkin. Ja sitten tosiaan 10.8. alkaen on mahdollista varata puhelinaika näihin henkilökohtaisiin sparrauksiin. Ja ne menee aika vikkelään ne ajat, niin suosittelen kyllä heti silloin 10.8. olemaan siellä sorminapilla varailemassa. No sitten 13.8. alkaen ja aina sinne haun loppuun asti, niin on mahdollista soittaa puhelinaikoina mulle. Ja nämä puhelinajat on joka päivä 15-16, mutta sitten tiistaisin ja torstaisin 2 tuntia kello 14-16. Ja tosiaan yleistä rahoitushakua koskeviin kysymyksiin me ei vastata sähköpostitse, eli käyttäkää näitä muita annettuja kanavia. Ja ehkä myös sellainen oikein niin kuin viimeinen vinkki on se, että olkaa ajoissa teidän hakemuksen kanssa, koska tyypillisesti käy aina näitä, että joku saattaa olla siellä vielä, vaikka haku sulkeutuu minuuttia vaille puolen yön, niin joku on siellä sorminapilla silloin ja sitten ehtiikin mennä kiinni ja ei saa hakemusta jätettyä, niin se on kurja tilanne, niin olkaa ajoissa, ettei jää ihan sinne viimeiselle minuutille.